Ja täht H. Hexam. Ja kohtulikin kohdalla C-ssä yleinen Trav. Ja Trav jatkuu edasi. Ja täht F, yleinen Trav. Ja sammuu edasi. Ja Venäjän kohdalla Aalto. Voltti paremmalle 10 metriä. Arvo, auta Herttaa. Arvo, auta Herttaa vähän. Ja Sami jatkuu edasi rajalla. Ja minun kohdalta E-tähestä pyörä paremmalle. Tällä oli vaan Jaano. No hyvä. Ja tästä X:stä pyörä vasakulle. Keskilinjaa pitkin. Ja tästä E-peatus tervis. Super hea Aline. Super. Noniin. Sitten portti auki. Ja sitten Greta tulee tänne kentälle. Aline menee ulos ja Aline mene sinne nurkkaan, kun sinä menit Hopusen kyytiin. Arvo, mä en nyt pysty. Mä otan vielä video. Autatteko sitten ton Matiaksen tonne Rontin selkään? Ja seuraavana luokassa ratsastaa hetken päästä Greta Huhtasaari Braudiksella Suomesta ja valmistautuu luokan viimeisenä Matias Metsälä.